Sitten on pykälä 55 valo-opasteet. Valo-opasteet käytetään yleensä kanavilla, avattavien siltojen kohdalla tai kapeissa paikoissa, jyrkissä mutkissa ja satama-alueilla ohjaamaan liikennettä. Ja niitä valo-opasteen merkkejä on syytä kyllä noudattaa. Siitä voi YouTubessa on kyllä esimerkkejä siitä, että miten käy, jos ei näitä noudata. Jollei vaarallista, niin ainakin noloa se sitten on törttöilijälle. Se, mitä ne valo-opasteet tarkoittaa, niin tässä on lista niistä. Jos opaste palaa 2 kiinteää punaista valoa vierekkäin tai päällekkäin, niin se tarkoittaa sitä samaa kuin autoliikenteessäkin, että kulku kielletty. Samoin, että jos on vain yksi punainen valo, kiinteä valo palamassa, niin sekin tarkoittaa kulku kielletty. Sitten jos 2 vihreätä valoa palaa vierekkäin, niin se tarkoittaa, että kulku on sallittu, eli noit valot palaa. Jos ainoastaan 1 vihreä valo palaa ja opasteessa on 2 valoa mahdollista, niin kulku on sallittu, mutta kumminkin sillä edellytyksellä, että siellä voi olla rajoituksia kululle ja ne rajoitukset ilmoitetaan sitten lisäkilvellä tai opastetaululla siinä valo-opasteen vieressä tai alapuolella. Sitten sininen valo tässä taulussa on tuolla vasemmalla alhaalla. Jos se vilkkuu, se tarkoittaa, että alikulkukorkeus on rajoitettu sillan tai portin takia. Ja sitten tämän yhteydessä voidaan 81 pykälän liikennemerkkiä käyttää osoittamaan, että mitä korkeammat vesikulkunuoret ei voi alittaa siltaa tai porttia. Ja joka tapauksessa vastuu on veneen kipparilla. Sitten jos on 1 kiinteä valkoinen valo, niin tämä on osoitus siitä, että liikenteenohjaaja on havainnut teidät ja ilmoittaa, että sulku tai väylä on vapautumassa. Korjaan. Jos on 1 kiinteä valo, niin meidät on havaittu, mutta pitää odottaa lisäohjeita, eli pysähdytään tuohon joko valo-opasteen tai sitten sen pysähdysmerkin kohdalle odottamaan lisäohjeita. Ja sitten vasta kun 1 valkoinen valo vilkkuu, niin edelleen vesikulkuneuvo on havaittu, mutta sulku tai väylä on vapautumassa. Eli vasta valkoinen vilkkuvalo osoittaa sitä, että sulku tai väylä on vapautumassa. Eli valmistaudu jatkamaan kulkua. Et kanavilla ainakin niin se vastaan tuleva liikenteen odottelu, siinä voi tovi vierähtää, niin siinä kannattaa kiinteän valkoisen valon aikana niin pistää köydet kiinni. Ja senkin takia, että kun sulkuportista lasketaan vettä, niin siinä voi olla jonkunmoinen virtaus. Sitä ei välttämättä ole kiva käsin pitää paikallaan. Sitten 1 vilkkuva keltainen valo tuolla. Niin tarkoittaa sulku tai avattava silta tai jäätie ja väylän risteys toimii itsepalveluperiaatteella. Eli näitä valo-opasteet voidaan myös jäätien siltojen kohdalla käyttää. Eli jos keltainen valo vilkkuu, niin silloin on itsepalvelupiste. Ja kulku on silloin sitten omalla vastuulla. Eli silloin pitää tietää, mitä on tekemässä.
Ja sitten mahdolliset liikennettä rajoittavat tekijät on ilmoitettu opastetaululla tai liikennemerkillä tässä valo-opasteen yhteydessä. Siinä oli valo-opasteet. Tässä kuvassa tämä valo-opaste on oikeastaan kaiken laajimmillaan. Pienimmillään tämmöinen valo-opaste, se voi olla ihan normaali autoliikenteessä tuttu kolmevaloinen liikennevalopylväs, missä on sit tarvittavat valot. Yleensä punainen ja vihreä ja ehkä sitten keltainen, millä ohjataan liikennettä. Sen kannattaa kulkuväylien oppaista katsoa, minkälaisia valo-opasteita siellä on, ettei sitten tarvitse ruveta paikan päällä ihmettelemään. Sitten 57 pykälä, vesiliikennemerkki vaikutusalue. Pääsääntö on se, että vaikutusalue alkaa vesiliikennemerkistä tai apumerkin ilmoittamasta kohdasta ja päättyy päättymistä osoittavaan merkkiin. Tai jos vastakkaiseen liikennesuuntaan on sama merkki. Ja näistä asioista Traficom voi antaa tarkempia määräyksiä. Sitten siinä on yksi pykälä, mä oon jättänyt pois, ei veneilijällä. Tai ei ole tarpeellinen pykälä. Sitten 59 pykälä, kieltomerkit, kieltää vesillä liikkujalta jonkin toiminnan. Sitten määräysmerkit, määrätään toimimaan jollain tietyllä tavalla, eli esimerkiksi nopeusrajoituksia, jotka on sitten tuolla rajoitusmerkeissä. Rajoitetaan vesillä liikkujan toimintaa. Sitten on varoitusmerkit, osoitetaan vesiliikenteelle vaarallisia kohteita. 63 tiedotusmerkit antaa lisää tietoa, mitä veneilijä tarvitsee siltä väylän osalta. Ja sitten apumerkit selventävät päämerkin tarkoitusta tai kohdetta. Ja sitten on vielä viimeisenä kaapeli- ja johtotaulut sekä suuntamerkit osoittamaan vesistöalituksen kaapeleita tai johtoja ja niiden suuntamerkit. Eli kieltomerkit, siellä on ensimmäisenä ankkurin käyttökielto, eli ankkurin laskeminen ja ankkurin ja ketjun laahaaminen, sekin on kielletty, eli ankkuri ei saa leputtaa vedessä tällä alueella. Ja vaikutusalue on 100 metriä kumpaankin suuntaan merkistä. Ja tämä yleensä asennetaan väylän molemmin reunoille ja niin, että se näkyy molempiin suuntiin. Jos vaikutusalue tämän merkillä on molempiin suuntiin, niin silloin merkinkin pitää näkyä väylällä molempiin suuntiin. Eli toi kieltää ankkuroinnin. Sitten tämä maantieliikenteestäkin tuttu pysäköimiskielto, niin tarkoittaa sitä vesiliikenteessä, että ankkuroiminen ja rantaan tai laiturin kiinnittyminen kielletty apumerkin alueella. Eli se kieltää ihan kaiken kiinnittymisen. Sitten on vielä erikseen kiinnittymiskielto, joka kieltää vesikulkuneuvolta rantaan tai laiturin kiinnittymisen 50 metriä merkin molemmilla puolilla tai apumerkin osoittaman matkan. Eli tuo P-merkki kieltää kaiken kiinnittymisen, ankkurointikielto pelkästään ankkuroinnin ja sitten tämä kiinnittymiskielto pollarin kuva kieltää ainoastaan rantaan tai laiturin kiinnittymisen. Eli tuo pollarin kuva plus ankkurin kuva on P-kuva.
Sitten ohittamiskielto merkki, eli siinä on ohitettava ja ohittaja ja sitten se on kielletty. Niin vesikulkuneuvon ja puutavaralautan ohittaminen on kielletty. Ja tämmöinen merkki on väylän oikealla reunalla. Ja sitten se vähän samaa tarkoittavaan kohtaamiskieltomerkki. Niin vesikulkuneuvon kohtaaminen ja ohittaminen on molemmat kiellettyjä. Ja vaikutusalue loppuu vastakkaisen kulkusuuntaan olevan merkin kohdalla tai apumerkin ilmoittaman kohtaan. Ei kuitenkaan koske, jos kohdataan alle 20 metriä pitkä vesikulkuneuvo tai puutavaralautta, niin pienet alukset saa kohdata. Eli nämä on lähinnä tuolla sisävesiliikenteessä, kun on kapeita väyliä, niin sitten voidaan kohtaaminen kieltää, niin silloin pitää varmistaa, että sieltä ei ole vastakkaiset suunnasta ei ole tulos alusta ennen kuin mennään kapeikkoon. Sitten melkein yleisin liikenne- tai nopeusrajoitusmerkin jälkeen on alkumuodostuskielto, eli aaltokuvat ja siihen poikkiviiva. Niin tämän merkin vaikutusalueella veneen nopeus pitää laskea niin alhaiseksi, että muodostuva peräaalto tai virtaus ei aiheuta vahinkoa muille vesikulkuneuvoille, rannan rakenteille, vesiympäristölle tai vesistön muulle käytölle. Tämä on kumminkin rajoitettu niin tämän merkin vaikutus, että ohjailukyky pitää kumminkin pystyä säilyttämään. Eli jos oma vene on sellainen saippualaatikko, missä ei ole kunnon köliä ja pudottaa nopeutta liikaa, niin siitä yleensä lähtee ohjailukyky, kun kölinpito loppuu. Niin paljon ei tarvitse nopeutta pudottaa, vaan se pitää sellaista nopeutta yllä, että veneen ohjailukyky säilyy kertseina. Siinä on kyse omasta ja muiden turvallisuudesta, niin sen verran nopeutta saa pitää. Ja siitä johtuu tämän merkin ongelmatkin, että se on veteen piirretty viiva kirjaimellisesti, että mikä on se ohjailukyvyn säilyttämisnopeus, ja sitä tuntuu, että veneilijät käyttää hyväkseen, että huristellaan vähän turhan suurella nopeudella tämmöisellä alueella. Mutta siinä on Traficomin aion poistaa nuo alkumuodostuskieltomerkit ja korvata ne ihan puhtain nopeusrajoitusmerkeillä, niin ei tule tulkinnanvaraa. Sitten joillakin alueilla ihan vesihiihtäjien turvallisuuden takia on vesihiihto kielletty, eli lähinnä mulla tulee mieleen satama-altaat, satama-alueet, missä on muutenkin vilkas liikenne, niin siellä kun pistetään vesihiihtäjä joukkoon, niin onnettomuus kutsuu välittömästi odottamaan. Sitten samaa vähän tarkoittaa purilautailukielto, eli vaikutusalueella voidaan sitten vielä sitä aluetta voidaan tarkentaa apumerkillä, samaten niin kuin vesihiihtokieltoakin. Sitten kolmantena vähän harvinaisempi merkki, vesikulkuneuvon kulkeminen moottorivoimaa käyttäen on kielletty. Vaikutusaluetta tarkennetaan tarvittaessa apumerkillä. Eli se, mikä minulle tulee mieleen, niin on luonnonsuojelualueet tai tämmöiset herkät luontokohteet, missä voidaan kieltää moottorivoiman liikkuminen. Eli silloin sitten purjeilla tai soutaen ne on ainoat keinot. Tai varppaamalla, eli sauvoilla lykkimällä.
Siinä on ne keinot sit, mitä silloin voi käyttää. Sitten merkki, mitä ainakin mun mielestä voitaisiin viljellä vähän laajemminkin, on vesiskootterilla ajo kielletty. Mä en tiedä, ärsyttääkö muita, mutta allekirjoittanut ainakin ärsyttää jonkun verran, kun nätti kesäpäivä tai kesäilta ja sitten rupeaa skootteri niin kuulumaan taivaan rannasta. Niin ei ole mukavaa. Eli tietyiltä alueilta on voitu ihan esimerkiksi turvallisuussyistä kieltää vesiskootterin käyttö tai sitten ihan rannan asukkaiden hakemuksesta. Eli tämmöisellä alueella vesiskootterilla kulku on kielletty ja vaikutusaluetta voidaan tarkentaa apumerkillä. Sitten lisää turvallisuuteen vaikuttavia kieltomerkkejä on uintikielto. Eli siinä on uimarin kuva ja viiva päällä. Vaikutusalueelta tarkennetaan tarvittaessa apumerkillä. Eli tämä on semmoinen merkki, että mikä sijoitetaan alueelle, jossa on vaarallisen paljon muuta veneilyliikennettä, että semmoiseen kohtaan ei kannata mennä uimaan, vaan onnettomuusvaara on lähellä. Muistatte tietty, että kanavien sulkuporttien alueella ja avattavien siltojen alla uiminen oli kielletty. Tällä merkillä voidaan muiltakin alueilta kieltää uiminen. Sitten 77 pykälä on se pysähtymismerkki, mitä käytetään tarvittaessa noiden aiemmin näytettyjen valopasteiden yhteydessä. Se osoittaa kohdan, johon vesikulkuneuvon etuosa on viimeistään pysäytettävä silloin, kun valopaste osoittaa ajokieltoa. Asennetaan kulkusuunnassa nähden joko väylän oikean tai vasemmalle puolelle, riippuen siitä, että kummalle puolelle pysäköidään. Sitten 78 pykälä määrää, että annettava äänimerkki ja apukilpi siellä alla kertoo, että minkälainen äänimerkki. Niin tämmöisen merkin kohdalla vesikulkuneuvon on annettava kyseinen äänimerkki. Tämä on lähinnä tiedotus liikenteen ohjaajalle, joka ei välttämättä esimerkiksi näe sitä liikennetilannetta koko alueelta, niin äänimerkillä kerrotaan, että tulossa ollaan, jotta sitten ohjaaja osaa sitten taas varautua tulevaan alukseen tai varoittaa risteävää liikennettä, niin kuin lossiväyliä kohdalla on, niin on tämmöinen merkki. Sitten punareunainen VHF-kyltti, missä on alapuolella vielä VHF-puhelun kanava, niin ilmoittaa, että merkin kohdalla on vesikulkuneuvosta otettava yhteys radiopuhelimella, eli VHF-puhelimella, sen osoittamalla kanavalla. Ja sitten mahdollinen muu lisätieto ilmoitetaan lisämerkillä siinä alapuolella tai sivulla. Mutta tässä kohtaa liikenteenohjaajaan otetaan yhteyttä sitten VHF-puhelimella. Eli silloin pitäisi sitten veneessä olla toimiva VHF-puhelin ja kyydissä semmoinen henkilö, kenellä on käyttölupa VHF:ään. 80 pykälä on sen nopeusrajoituskyltti. Ja
tuo 9 on se kaiken yleisin nopeusrajoituskyltti, eli tämä kyltti ilmoittaa suurimman sallitun nopeuden kilometreinä tunnissa. Ja apumerkillä voidaan ilmoittaa tarkennuksia ja mahdollisia voidaan lisäkilvellä ilmoittaa nopeusrajoitus solmuina, kun logihan ilmoittaa nopeuden solmuina ja siinä niin tarvitaan jonkun verran laskutaitoa. Eli kilometrit tunnissa pitäisi jakaa luvulla 1,852 tai 1,9 tai vielä karkeammin pyöristettynä jakaa 2. Eli toi jaettuna 2 on 4,5 solmua. 5 solmua, niin silloin ollaan aika lähellä totuutta. Tuosta saa 5 solmua ajaa ohitte. Ja tämmöinen nopeusrajoitusmerkki asetetaan, mikä oli mahdollista, niin väyrällä on oikeaan laitaan. Et se näkyy kulkusuuntaan. Sitten 81 pykälä, rajoitettu kulkukorkeus, eli siellä on rajoittava este on tuo musta kolmio, se on tuolla ylhäällä, ja sitten on rajoitettu kulkukorkeus normaali veden aikaan, tässä tapauksessa 24,5 metriä. Ja tämmöinen merkki sijaitsee joku väylän oikealla reunalla tai molemmilla laidoilla, tai sitten jos kyse on ilmajohdosta, mikä risteää laiva- tai vesiväylää, niin se on itse ilmajohdossa kiinni. Kertoo, että minkä korkuinen alus normaaliveden aikaan pitäisi pääsee läpi. Sitten sen vastakkainen puoli on rajoitettu kulkusyvyys, eli siellä on joku kynnys veden alla, mikä tässä kuvan tapauksessa mahdollistaa normaaliveden aikaan 2,4 metriä syväyksen veneen kulun. Miinus haluttu varavesi, paljon esteen ja kölin alle tai kölin väliin haluaa varavettä. Jos 40 senttiä haluaa varavettä, niin sitten 2 metriä syvyyttä. Tästä menee läpi. Sitten on rajoitettu kulkuleveys, eli esimerkiksi sillan aukkoihin voidaan laittaa. Siellä on reunassa kannatinpilarit, niin niiden etäisyys on 14,5 metriä. Sitten yleinen varoitusmerkki, pykälä 84, niin tämän merkin läheisyydessä on vesiliikennettä häiritsevä tekijä ja vesiliikenteen on tarpeen noudattaa erityistä varovaisuutta. Ja tähän voidaan apukilvellä tarkentaa sitten, että mistä vaarasta on kysymys. Sitten 85 pykälän voimakkaas sivuvirta ja virtauksen suunta. Tässä ei ole apukilpeä laitettu, mutta apukilvellä osoitetaan sitten, että kumpaan suuntaan virtaus vie. Tätä ei merialueella, mä ainakaan tiedä, että olisi missään kohtaa käytettäisi. Mutta tuolla sisävesillä, missä esimerkiksi 2 jokiväylää yhtyy, niin sieltä sivulta tuleva jokiväylä voi aiheuttaa voimakasta sivuvirtaa. Niin tämmöisellä merkillä voidaan kippari varoittaa, että kannattaa ottaa hiukan ennakkoa sinne virran tulosuuntaan. Sitten 86 pykälä väylän reunamerkki, eli tämä merkki kertoo, että tämä merkki ei ole väylän reunalla, vaan väylän reuna on tässä esimerkin tapauksessa 40 metriä tämän nuolen suuntaan, eli vasempaan, eli väylän reuna on jossain täällä. Tarkoittaa sitä, että
alukset, joiden syväys edellyttää väyläalueella pysymistä, niin pitää ohittaa tämä merkki 40 metriä vasemmalta, niin se merkki jää 40 metriä oikealle. Sitten 87 pykälässä varoitetaan uimareista, uimapaikasta. Eli tämän merkin alueella uinti on sallittu, mutta veneilijöiden pitää huomioida, että siellä on uimareita alueella. Et jos se on valvottu uimapaikka, niin siellä on yleensä niin se uintialue eristetty lippusiimoilta jollain pojuilla. Merkataan sitä aluetta, että sen alueen sisäpuolella uimarit saa vapaasti liikkua ja sen veneilijät pysyvät niiden sen alueiden ulkopuolella. Tämmöinen merkki ainakin tässä Turun alueella, mä muistan, niin on Ukko-Pekan sillan alta, jos tulee Airistolta ja menee Ukko-Pekan sillan ali sitä Naantalin puolesta aukkoa pitkin, niin siinä heti Ukko-Pekan sillan jälkeen niin on muistaakseni tämmöinen merkki. Että siinä jyrkillä kallioilla on naantalilaisten uimareiden uimapaikka, että sieltä kalliolta hypitään. Ja niistä sitten veneilijää nyt varoitetaan tällä merkillä. Sitten tiedotusmerkkejä, eli nämä tiedotusmerkit oli näitä sinipohjaisia. Ja heti ekana pysäköiminen sallittu merkki, eli P-parkkialue, autoliikenteessä tuttu P-merkki. Tarkoituskin on sama, eli pysähtyminen täällä varatulle laiturille tai muuhun vastaavan kohteeseen niin on sallittua. Ja sitten rantaan kiinnittyminen tai ankkurointi sallittu sillä puolella väylää, jolla merkki on sijoitettu. Eli jos ollaan kapeassa salmessa tai jokialueella tai kanava-alueella, niin pysäköinti on sallittu vain sen merkin puolelle. Sitten 89 pykälä. Kiinnittyminen on sallittu, eli kiinnittyminen rantaan tai laituriin on sallittu merkin kohdalle ja 50 metriä merkin molemmin puolin. Sitä voidaan sitten muuttaa tässä alapuolella olevalla apukilvellä vaikutusaluetta tai antaa muutakin ohjeita veneilijöille kiinnittymisestä. Sitten 90 pykälä, ilmajohdon tiedotusmerkki osoittaa ilmajohdon, joka ylittää vesialueen tai väylän ristäämän. Sijoitetaan joko väylän oikealle reunalle tai molemmille puolille väylää. Ja tämän merkin yhteydessä yleensä ilmoitetaan, on myös rajoitetun alikulkukorkeuden merkki. Eli sillä kerrotaan sitten, että kuin korkea alus pystyy kulkemaan tästä risteämästä. Sitten vähän harvinaisempaa opastesta on yleisöpuhelinmerkki. Eli tämä osoittaa, että alueella on yleisöpuhelin käytettävissä. Sitten lautta ja lossiristeämä, 92 pykälä. Niin vesialuetta ja siinä oleva kulkuväylä risteää lauttaväylä tai lossiväylä. Lakiteksti puhuu vaijerilautasta, mutta kansankielellä lossi. Siinä merkissä on lossihan kulkee vaijerien ohjaamana, niin siinä on tämä
vaijeria kuvaava viiva lossin alla. Kun sitten taas maantielauttaa merkissä sitä vaijeria ei ole. Tämä on sikäli kannattaa huomata, että maantielauttaa, kun sinne ei ole sitä vaijeria, niin se ohittaminen on mahdollista melko läheltäkin tuolta lautan menosuuntaan perän puolelta. Kun sitten taas vaijerilossi, se nostaa sieltä merenpohjasta sen ohjailuvaijerin aina kulkemaan ton lossin joko keskeltä tai kylkeä pitkin, niin se vaijeri kun nousee vedestä ylös, niin siinä on vaarana, jos hyvin läheltä lossi ohittaa veneellä sen, niin ne sotkentuu siihen vaijeriin. Lähinnä potkuri menee pilalle, kun se on vaijeri on sen verran tukeva, että se ei kyllä sotkenut mihinkään. Veneilijä sotkeentuu. Ja näiden kummankin merkin yhteydessä, jos se risteävä vesiväylä on kauppamerenkulun väylä, niin siinä tässä yhteydessä on tämän yläpuolella 78 pykälän anna äänimerkki lisäkilpineen, jolloin kauppamerenkulun alusten sitten tulee antaa äänimerkki lähestyessään tätä lossiväylän tai lauttaväylän risteämää. Nauvon ja Korppoon välisen lauttaväylän yhteydessä tämmöinen merkki on. Siitä kulkee kauppamerenkulun väylä sisäsaaristosta tonne Yyttöväylälle. Sitten 93 pykälä. Mahdollisuus radiopuhelinyhteyteen, eli tämä on tiedotusmerkki, että jos on jollekin taholle, ketä esimerkiksi hoitaa tätä alueen liikennettä tai muuta palvelutoimintaa, niin tässä tapauksessa VHF-kanavalla 11 saa yhteyttä. Sitten pitkän matkan veneilijälle tarpeellinen tieto, juomavesipiste. Eli siellä on juomakelpoista vettä tarjolla tämän merkin alueella. Ja silloin se on myös valvottua vettä. Eli kunnan terveystarkastaja on käynyt mittaamassa, että se on käyttökelpoista juomavedeksi. Sitten viimeinen tiedotusmerkki on kiellon tai määräyksen tai rajoituksen päättymismerkki. Eli esimerkiksi rajoitusmerkki voidaan lopettaa siihen, että vastakkaiseen suuntaan kulkeville on sama merkki näkyvissä toisen suuntaan. Se voidaan korvata myös tällä merkillä. Jos esimerkiksi se kielto tai rajoitus on vain yhteen suuntaan, niin tällä merkillä se voidaan lopettaa, se vaikutusalue. Sitten eteenpäin. Sitten 96 pykälässä on apukilpiä. Eli siinä on keskellä on päämerkki, toinen neliö, ja sitten apumerkillä voidaan osoittaa päämerkin vaikutussuunta, eli sen nuolen suuntaan vaikutus ylettyy sinne tuonne nuolen suuntaan. Se voi olla joko tämmöinen pelkkä valkoinen nuoli, tai sitten jos se tausta on epämääräinen tai sekaava, niin se voidaan tiedotusmerkit, kun ne on sinipohjaisia, niin sitä sinipohjaa voidaan jatkaa niin paljon, että se apumerkin nuoli on tavallaan sen sinisen, vaan siihen sinisen pohjaan maalattuna. Ja kieltomerkeissä sitten vastaavasti punainen. Mutta samaa tarkoittavat, eli vaikutussuunta osoitetaan. Sitten 97 pykälä apukilpi, niin sillä voidaan täsmentää päämerkin sisältöä, joko tässä on 500 metriä vaikutusaluetta tai sitten
vaikutus alkaa merkistä ja jatkuu nuolen osoittamaan suuntaan. Sitten 98 pykälä kaapeli- ja johtotaulut, eli tuolla saaristoalueella, kun saaria sähköistetään tai sinne vedetään vesijohtoja tai viemäreitä, niin aina nämä vesistöallitukset merkitään molemmille rannoille. Jos on sähkökaapeli tai datakaapeli, niin siinä taulussa lukee kaapeli. Jos taas on vesijohto tai viemäri, niin sitten siinä lukee vesijohto tai viemäri. Ja tämmöinen taulu asetetaan molemmille rannoille sitä vesistöallitusta. Ja se kaapeli tai johto kulkee sitten tuosta kaapelitaulun tai johtotaulun alitse, niin veneilijä pystyy siitä paikantamaan sitä, että missä kohtaa siellä merenpohjassa se este sitten sijaitsee. Lähinnä sen takia täällä on merkitystä, että tuohon kohtaan sitten taas ei kannata ankkuria asettaa pohjaan kertaa. Sitten kun ankkurin nostaa ylös, niin sieltä se kaapeli tai johto todennäköisesti tulee mukana ja sitten taas haetaan maksumiestä, jos se viottuu. Ja tämä onnistuu kapeissa salmissa, missä alituspituus tai alitusmatka on pieni. Sitten jos on suuri vesistöallituksia, yli 2 kilometriä, niin näiden pelkkien kaapelitaulujen avulla suunnistaminen voi tulla haasteelliseksi. Niin silloin kaapelitaulujen tai johtotaulujen sijaan vesistöalituksen molemmille rannoille laitetaan tämmöiset suuntamerkit, missä nämä toimii niin kuin linjamerkit, merenkulun turvalaitteessa linjamerkit. Eli tässä suuntamerkissä on ylämerkki ja alamerkki. Ylämerkki on tämmöinen kaksiosainen, missä on ylhäällä on punainen pallo ja sen alla salmiakki. Ja alamerkki on pelkkä pallo. Ja silloin kun nämä 3 kuvioa asettuu päällekkäin, niin silloin veneilijä tietää, että ollaan kaapelin tai johdon kohdalla. Että siihen kohtaan ankkuria sitten ei kannata laittaa. Ja tämä suuntamerkki on molemmilla rannoilla, niin siitä voi varmistaa, että molemmilta rannoilta, että onko kaapelin tai johdon kohdalla. Pykälä 100 kertoo, että vesialueen tilapäinen sulkeminen, niin Traficom voi onnettomuuden tai muun vastaavan syyn johdosta määrätä, että vesialueella vesiliikenne keskeytetään tai sitä rajoitetaan väliaikaisesti. Eli Traficom on toimivaltainen sulkemaan liikenteen, jos niin tarvitaan. Ja yleensä tämmöinen alueen sulkeminen, niin siitä Turku-radio on se yksi tiedotuskanava, mikä välittää tietoa tästä sulusta. Kuuntelemalla kanavaa 16 VHF:ssä, niin Turku-radiolla on tietyt lähetysajat päivällä. Ja sieltä saatoin ohjeita sitten, että millä kanavalla voi kuunnella näitä tiedotuksia, sitä kautta saada tietoa, että mitä aluetta se tilapäinen sulkeminen koskee. Muun muassa niitä tietoja. Siellä on paljon muutakin, mitä Turku-radio tiedottaa, mutta jos tämmöinen sulku tulee, niin se Turku-radion tiedotteessa sitten tulee näkymiin. Sitten 101 pykälä.
alueelliset ja vesikulkuneuvotyyppiset koskevat kiellot ja rajoitukset, niin taas Traficom voi kieltää tietyn tyyppisten vesikulkuneuvojen liikkumisen joko määräajaksi tai toistaiseksi määrätyllä vesialueella tai rajoittaa sitä. Ja se mikä se syy voi olla sitten, millä Traficom tätä rajoitustoimintaa voi tehdä, niin on liikenteen, ympäristön, kalastuksen tai muun elinkeinon suojaaminen. Eli se spektri on aika laaja, millä perusteella jonkun tietyn vesikulkuneuvotyypin ajo vesialueella voidaan kieltää. Ja sitten Traficom voi aluekohtaisesti kieltää tietyn moottorikäyttöisen vesikulkuneuvotyypin käytön tai rajoittaa sitä. Et esimerkkinä on joillain vanhemmilla kanava-alueilla niin vesiskoottereiden tai vesijättien käyttö on kielletty kerta. Sulkua kammiossa, missä vedenpintaa nostetaan tai lasketaan, niin virtausolosuhteet noston tai laskun aikana voi muodostua sellaiseksi, että ei voida taata vesiskootterin turvallisuutta siinä nosto- ja laskun aikana, johtuen sitten pyörteilevästä vedestä tai on joku muu vastaava syy. Mutta se on käyttäjän turvallisuutta ajatellaan ja muita veneilijöitä ja luontoa yms. Ja sitten kielto tai rajoitus pois lukien nopeusrajoitukset niin ei koske työnteon tai asunnon sijainnin vuoksi tarpeellista vesikulkuneuvon käyttöä, eikä vaikeasti liikuntavammaisten henkilöiden vesikulkuneuvon käyttöä. Eli täällä on helpotuksia, että jos liikkuminen jollain vesialueella on kielletty, niin omaan laiturinsa tai omaan kotiinsa pääsee kumminkin aina. Ja sitten toinen helpotus on, että virka- ja ensihoito- ja pelastustehtävissä olevat sekä puolustusvoimien välttämätön vesikulkuneuvon käyttö kieltoalueella on sallittu. Eli viranomaiset pääsee liikkumaan Traficomin kiellosta huolimatta, ilman että sitä tarvitsee erikseen mainita. Siitä 102 pykälässä kielto- ja rajoitusasioiden käsittely. Niin kieltoesityksen voi tehdä kunta, kunnan jäsen, viranomainen, yhteisö tai vesialueen omistaja, jota asia koskee. Eli vesialueen omistaja, jos omistaa vesialueen esimerkiksi mökkirannan edustalla ja siinä ilmenee häiritsevää liikennettä, niin siihen voi hakea kielto- tai rajoitusalueen statusta. Sitten kannattaa kuitenkin huomata, että aika suuri osa mökkirannoista ei omista sitä vesialuetta siinä vaikka rannan edustalla, vaan se on yhteisvesialueita. Sitten se kannattaa esimerkiksi kunnasta käydä kysymässä. Ja itsekin pitäisi tietää, että omistaako tontin yhteydessä oleva vesialueen. Jos omistaa, niin silloin sille pystyy kielto- tai rajoitusesityksen tekemään. Esityksen voi tehdä myös sit Väylävirasto omista lähtökohdistaan tai Traficom tai sitten eli ely-keskus. Ely-keskus lähinnä ympäristöasioiden takia. Ja sitten tämmöisen kiellon tai rajoituksen merkitseminen, 104 pykälä, niin mikäli mahdollista, niin se kielto tai rajoitus pitää merkitä vesialueelle, jos se on vaan mitenkään mahdollista. Ja tuossa nyt paraisten maantietä, kun korjataan näitä siltoja, niin siellä on
on kolme, normaaliaikaan siellä on kolme siltaa, minkä ali veneet on päässyt kulkemaan, mutta nyt rakennustöiden aikana ne on suljettu, kaikki kolme. Ja siitä, eli se on kieltoalue. Ja siitä kiellosta on ilmoitettu sekä näissä tiedonantojen merenkulkijoille, siellä se on vakituisesti näkyvillä, mutta sitten maastoon se on myös merkattu, siellä on ponttoonit molemmin puolin siltaa, missä on liikennemerkki, että ajo kielletty ja opastetekstit. Eli kun veneilijä, jos ei ole tiedonantojen merenkulkijoille lukenut, niin sitten tuossa vaiheessa viimeistä, kun tulee ponttoonin lähelle, niin näkee, että silta suljettu, ei kulkua. Sitten jos tämmöisen kielto- tai rajoituspäätöksen on saanut ja päätöksen perusteet on muuttuneet, niin siihen voi hakea sitten muutosta, mutta se pitää hakea siltä samalta viranomaiselta, mikä on määrännyt sen rajoituksen, eli Traficom. Ja sitten, eli niitä kieltoja ei saa poistaa noin vaan siihen pitää taas sitä anoa Trafilta ja sitten perustella, että minkä takia esimerkiksi joku rajoitus pitäisi purkaa. Tässä siltatyömaan kohdalla tietty se kielto puretaan sillä viitteellä, sit kun silta valmistuu ja silta-aukosta liikenne avautuu, niin silloin sit sillä perusteella liikenne taas se kielto puretaan. Sitten 106 pykälä, kilpailujen, harjoitusten tai muihin tapahtumiin niiden lupien hakeminen. Niin silloin, jos kyseessä on moottorikäyttöisten vesikulkuneuvojen kilpailu, harjoitus tai muu tapahtuma, eli kaikki tämmöiset joukkotapahtumat, niin niiden järjestämisen pitää hakea maksullinen lupa kunnan ympäristösuojeluviranomaiselta, jos se tapahtuma tai kilpailu tai harjoitus tapahtuu yhden kunnan alueella. Mutta jos se on niin laaja, että se tapahtuu monen kunnan alueella, niin luvan antaa paikallinen ely-keskus, eli se lupa haetaan ely-keskukselta. Sillä poikkeuksella kumminkin, että lupaa ei tarvita pelastus- tai meripelastustoimen harjoituksiin, vesiliikennettä valvovien viranomaisten harjoitukseen eikä puolustusvoimien harjoitukseen. Ne menee sitten taas virkatieteen erikseen. Nämä tahot sitten pitää harjoituksiaan silloin, kun niitä tarvii tehdä. Ja sitten 106 A-pykälä, eli tämä on lisätty pykälä. Vesiliikenteen rajoittaminen, lyhytaikaiset poikkeukset rajoituksesta kilpailujen, harjoitusten tai muiden tapahtumien vuoksi. Niin tämmöisen päätöksen tekee Traficom. Siinä samassa yhteydessä, kun se lupa myönnetään, niin myönnetään tai määrätään myös sitten rajoitukset tälle alueelle. 107 pykälä vesikulkuneuvon rakenne, varusteet ja kunto. Niin siitä sanotaan, että vesikulkuneuvon on oltava rakenteeltaan, varusteeltaan, kunnoltaan ja muilta ominaisuuksiltaan turvallinen niille kulkuvesille, joilla sitä käytetään. Ja sitten vielä erikseen sanotaan, että vesikulkuneuvon käytöstä ei saa aiheuta merkittävää tai tarpeetonta haittaa. Lähinnä moottorikäyttöisillä on päästöt. Ne pitää sarjavalmisteiset laitteet, niin päästöjen pitää olla tutkittu ja täyttää normit.
Sitten vesikulkuneuvon varusteet, eli tämä on se 108 pykälä, mikä kertoo, että mitä varusteita veneessä vähintään pitää olla. Ja jos poliisi tai raja tai tulli tarkastaa, niin nämä on ne välineet, mitä ne myös papereiden ohella tarkastaa. Eli ykkösenä on hyväksytyt ja riittävän kantavat pelastusliivit tai kelluntavälineet kullekin vesikulkuneuvossa olevalle. Eli jokaisessa pelastusvälineessä on se liivi, kelluntapuku tai pelastuspuku, niin siinä on ilmoitettu kantavuus. Niin sitten se, ketä sen pukee päälle, niin pitäisi olla sit painoltaan kevyempi kuin se pelastusvälineen kantavuus. Sitten pitää olla tyhjennyspumppu tai muu väline verenpoistoon, ämpäri, äyskäri, veneen koon mukaan. Isommissa veneissä, moottoriveneissä on joko sähkökäyttöiset pilssipumput ja sitten vielä varana käsikäyttöinen pilssipumppu. Yleensä pilssit on niin hankalasti avattavissa, että käsikäyttöisillä verenpoiston vehkeillä siellä ei paljon tehdä. Että noi täytyy aina kun purjehduskausi alkaa, niin testata, että ne toimii. Moottorit käy ja käsikäyttöinen pilssipumppu toimii. Sitten pitää olla airot tai mela tai ankkuri köysineen sitä tilannetta varten, että jos kone pysähtyy jostain syystä, polttoaine loppuu tai tulee muu vika, niin on jotain sit, millä hallita sitä veneen hajautumista tuulen ja aallokon mukana. Et vaikka olisi syvässäkin vedessä, jos sulla on ankkuria riittävästi köyttä, niin siinä vaiheessa, kun ruvetaan lähestyä rantaa, niin ankkuri ottaa kiinni ja antaa ainakin lisää aikaa pelastustoimille. Sitten neljäntenä vielä tarkastettu käsisammutin siinä tapauksessa, että vesikulkuneuvossa on liekillä toimiva polttolaite, joko hella- tai lämmityslaite, tai siinä on tai sisäperämoottori tai yli 25 kilowattinen perämoottori. Eli sisämoottori, sisäperämoottori tai 25 kilowattinen perämoottori. Eli toi on vissiin noin 40 hevosvoimaa. Perämoottori, niin siinä pitää olla käsisammutin. Ja oikealuokkainen, eli se pitää olla venekäyttöön käypä. Tuossa neloskohdassa on lisäkaneetti vielä, että tämä käsisammutin vaatimus ei koske vesiskootteria, vaikka siinä on tai selvissä luokitellaan sisäperämoottoriksi ja tehokin on taatusti yli 25 kilowattia, niin niiden ei tarvitse käsisammutin kuljettaa mukanaan. Sitten tämän 108 pykälän mä olen lisännyt tänne vielä, että jos veneessä on meri-VHF-puhelin, tai siis vesikulkuneuvossa pitää olla meri-VHF-puhelin, jos huvialus, eli yli 24 metriä pitkä vapaa-ajan käyttöön tarkoitettu alus, alusliikennepalveluiden alueella. No VTS:stähän määrättiin, että jos alus on yli 24 metriä pitkä, niin sen tulee käyttää. Jos VTS on käytettävissä, niin sen tulee käyttää VTS:n palveluja. Ja siihen palveluun pääsee vain käsiksi meri-VHF-puhelimella. Ja silloin aluksessa pitää olla meri-VHF-puhelin. Ja sitten taas aluksen pituuden mukaan niin vesikulkuneuvossa on oltava kansainvälisten meriteiden sääntöjen osa D mukainen merkinantolaite. Eli sieltä tulee ohi tämän 108 pykälän niin merkinantolaitteesta määräykset. Niin nämä kaksi palluraa ei liity tuohon 108 pykälään, mutta liittyy siihen veneen pakollisiin varusteisiin tietyissä tilanteissa.
lisäkaneettina. Sitten 109 pykälä, poikkeukset vesikulkuneuvoja ja niiden varusteita koskeviin vaatimuksiin, niin yksittäistapauksessa Traficom voi myöntää poikkeuksia, jos tästä ei aiheudu vaaraa vesiliikenteelle tai häiriöiden henkilöiden turvallisuudelle. Ja sitten Traficom voi myöntää myös poikkeuksia urheiluun ja vapaa-ajan viettoon käytettäville vesikulkuneuvoille, jos sillä on hyvä peruste. Eli se täytyy Traficomilta hakea. Ja suositeltavaa tietty on ennen hakemusta niin olla Traficomin ihan puhelimitse tai sähköpostilla yhteydessä ja tiedustella, että miten tämmöisessä tapauksessa, onko siinä mahdollisuutta ja miten hakea. 110 pykälä, velvollisuus rekisteröidä vesikulkuneuvo. Niin siinä tapauksessa, että moottorilla varustettu vesikulkuneuvo, jonka moottoriteho on vähintään 15 kW, eli alta 30 hevosvoimaa, sekä moottorilla tai purjeella varustettu vesikulkuneuvo, jonka rungon pituus on vähintään 5,5 metriä. Niin tämmöiset alukset on rekisteröitävä liikenneasioiden rekisteriin. Sillä huomautuksella, että ulkolaisessa omistuksessa olevat alukset, niin niitä ei rekisteröidä Suomeen, eikä niillä näin muodoin sitten ole oikeutta käyttää Suomen lippua perälippuna. Kohteliaisuuslippuna valomaston raakassa saa käyttää, että jos aluksella on suomalaisia, niin ulkolainen alus saa käyttää Suomen kohteliaisuuslippua, mutta ei maatunnuslippuna perälippuna, ei saa käyttää. 111 pykälä kertoo, että rekisteröintipakko ei koske puolustusvoimia ja rajavartiolaitoksen aluksia. Niillä on omat rekisterit. Sitten alusrekisteriin kuuluvat alukset, eli kauppamerenkulun alukset, niillä on se alusrekisteri. Sitten kalastusalukset kuuluu kalastusrekisteriin, niin niille ei ole rekisteröintipakkoa tässä muodossa, mitä täällä on. Ja sitten vain kilpailukäytössä olevat alukset, niin niitäkään ei koskea rekisteripakkoa. Et ne on taas sitten kilpailurekisterissä. Sitten rekisteröitävän vesikulkuneuvon käyttö, niin sitä ei 112 pykälän mukaan ei saa ottaa käyttöön ennen kuin se on rekisteröity. Ja sitten tilapäisesti Suomessa oleva ulkomaisessa omistuksessa oleva vesikulkuneuvo niin voi käyttää ilman rekisteröintiä. Se, että mikä tuo tilapäinen on, niin se kannattaa lakitekstistä katsoa. Eli tilapäisesti Suomessa oleva ulkolaisessa omistuksessa oleva vesikulkuneuvo, niin sitä voidaan täällä Suomessa käyttää, mutta vaan tietyn ajan. Sitten siirtopurjehduksella oleva ulkomailla tai Suomeen tuotava vesikulkuneuvo, niin ennen oli määräys, että se piti olla rekisteröity, kun se tulee rajan yli. Mutta nykyään siihen on annettu helpotusta, että se pitää rekisteröidä 7 päivän sisällä sen maahantuonnista. Eli siirtopurjehduksella, kun tullaan Suomeen, niin se siirtopurjehdus pitää tapahtua virallisia väyliä pitkin. Ja ensimmäiseen tullauspisteeseen, mikä on matkan varrella, niin sinne pitää ensinnäkin varata aika puhelimella ennen kuin saapuu. Oliko se 1 tai 2 vuorokautta ennen. Ja sitten mennä tullattavaksi siihen tullauspaikkaan ja siitä lähtee kello käyntiin 7 vuorokautta. Niin se pitäisi Traficomin rekisteröidä tämmöinen suomalaisen rekisterin siirrettävä alus. Mutta nyt ei tarvitse enää sitten olla valmiiksi rekisteröity. Sen verran saatu järkeä. Sitten 114 pykälä ensirekisteröinti aluksille.
Ennen vesiliikennekäyttöön ottamista Suomessa omistajan tulee tehdä kirjallinen rekisteri-ilmoitus Traficomille, eli se menee sähköisesti nykyään. Ja siinä rekisteröinnissä esitetään selvitys vesikulkuneuvon ja sen moottorin omistajasta ja haltijasta, omistajasta tai haltijasta. Ja sitten toinen asia, vesikulkuneuvon ja sen moottorin yksilöinti ja tekniset tiedot, niitä kysytään siellä Traficomin lomakkeella kaikki. Sitten kolmantena vesikulkuneuvon ja sen moottorin vaatimustenmukaisuustodistus. Eli se on vesikulkuneuvon ja moottorin valmistajan tekemä ilmoitus siitä, että se täyttää suunnittelunormit. Sitten neljäntenä vielä vesikulkuneuvon käyttötarkoitus ja sen pääasiallinen käyttökunta. Ne pitää ilmoittaa. Niin niillä tiedoilla saa rekisteröinnin käyntiin. Sitten jos rekisteröidyn aluksen tiedoissa tapahtuu muutoksia, niin pitää tehdä muutosrekisteröinti ihan sama tapa niin kuin autoissakin. Niin omistaja on velvollinen ilmoittamaan 114 pykälän tietojen muutoksista Traficomille kirjallisesti sähköisen järjestelmän kautta 30 vuorokauden sisällä muutoksesta. Kuitenkin niitä, että omistajan tai haltijan tietojen muutoksista ei tarvitse ilmoittaa erikseen, vaan ne menee sitten sinne omistajamuutoksen teon yhteydessä tai haltijatiedon muutoksen yhteydessä. Sitä ei tarvitse muutosrekisteröintinä tehdä. Eli se lähinnä koskee tämä muutosrekisteröinti vesikulkuneuvon teknisiä tietoja, käyttötarkoitusta tai käyttökuntaa. Ja nämä kaikki tiedot, jos ne muuttuu, niin pitää 30 vuorokauden sisällä ilmoittaa Traficomille. Sitten 115a pykälä, tämäkin on tämmöinen lisätty pykälä. Niin edellinen omistaja voi ilmoittaa uuden omistajan luovutuksen saajaksi Traficomille. Tässä on sellainen kikka vitonen, että aluskauppa kun tehdään, niin aluksen myyjä tekee siitä merkinnän Traficomin järjestelmiin ja saa sieltä tämmöisen sähköisen avaimen, jonka sitten antaa tälle luovutuksen saajalle eli ostajalle. Ja ostaja pitäisi sitten sillä avaimella rekisteröidä tämä ostamansa alus omiin nimiinsä. Mutta sitten jos käy niin, että ostaja on huolimaton tai tarkoituksellisesti jättää sen rekisteröinnin tekemättä ja törttöilee tuolla merellä, aiheuttaa korvattavaa vahinkoa, niin se aluksen omistaja joutuu maksumieheksi, niin tässä tapauksessa kun rekisteröinti ei ole tehty, niin maksaja on se edellinen omistaja. Niin tätä varten on lisätty tämä 115a-pykälä. Luovutuksen, tai siis edellinen omistaja voi tavallaan pakottaa sen omistajuuden muutoksen Traficomille. Ja se varmistaa sillä tapaa, että vastuu siirtyy uudelle omistajalle ja itse vapautuu kaikista vastuusta siitä koskien sitä venettä tai sen, mitä sillä on tehty omistajavaihdoksen jälkeen. Sitten kun matkan pää häämöttää veneelle, niin 116 pykälän lopullinen poisto, niin omistaja on velvollinen tekemään kirjallisen luotettavan selvityksen Traficomilla 30 vuorokauden sisällä vesikulkuneuvon tuhoutumisesta tai muusta lopullisesta poistosta. Eli kun alus poistuu käytöstä lopullisesti, niin se myös pitää rekisteristä poistaa. Sitten 116a-pykälä, taas lisäpykälä. Niin Traficom voi antaa tarkempia määräyksiä näistä 114-116 pykälien ilmoituksien tekotavasta. Eli käytännössä se tarkoittaa, että
Traficomille ilmoitukset tehdään sähköisesti netin kautta. Ne mitä tähän mennessä muutoksia tullut. Sitten rekisteröintitodistus, samoin niin kuin autossakin, niin Traficom antaa ensirekisteröinnistä rekisteritodistuksen ja siihen merkitään vesikulkuneuvon kansallisuus, mikä on Suomi, ja rekisteröintitodistus on pidettävä mukana vesikulkuneuvossa aina sitä käytettäessä. Ja tämä on semmoinen paperi, mitä jos poliisi tai raja pysäyttää, niin melko takuu varmaan, että rekisteritodistus pyydetään. Eli se kannattaa olla mukana, ja sitten jos se ei ole, niin siitä ainakin näyttöpakko tulee laitokselle käymään. Niin mä en tiedä, antaako ne rikemaksu, mutta ainakin rekisteritodistuksen näyttövaiva sitten lankeaa käy tämmöisessä tapauksessa. Ja sitten rekisteröinti-ilmoituksen kun on tehnyt, niin alusta saa käyttää tämän rekisteröinti-ilmoituksen teon jälkeen 30 päivää. Eli 30 päivässä Traficom pitäisi saada tehty tämä rekisteröintiprosessi läpi ja kirjoitettu rekisteritodistus ja lähetetty veneen haltijalle, niin kauan saa ilman rekisteritodistusta ajalla. Mutta sitten kun on 31 päivää kulunut, niin sitten ei. Ja siinä kannattaa varmaan sitten jo Traficomi olla yhteydessä, jos sitä rekisteritodistusta ei näy. Niin kysellään, että onko posti jumis vai mikä on, että mättää. Sitten 118 pykälässä on rekisteritunnus, eli autossa rekisterikilpi, mutta veneessä se rekisteritunnus. Niin sen tunnuksen myöntää Traficom ja rekisteröitävä vesikulkuneuvo. Sitä ei saa käyttää, ellei sitä ole varustettu kyseisillä rekisteritunnuksilla. Ja tuossa nettilinkissä on ohjeet, miltä sen rekisteritunnuksen pitää näyttää. Eli siinä on minimikoko ja miltä se värin pitää näyttää, että se erottuu selkeästi. Eli autossahan se on hoidettu niin, että se on vain määrämuotoisia rekisterikilpiä, minkä väri ja koko on määrätty. Niin tässä on Traficomin määräyksellä hoidettu sama asia. Sitten 119 pykälä koskee koetunnuksia, niin venemyyjä eli elinkeinoharjoittaja saa käyttää rekisteröimätöntä vesikulkuneuvoa koeajoissa esitellessään venettä potentiaalisille asiakkaille, mutta vaan, että mikäli Traficom on myöntänyt ennakkoon elinkeinoharjoittajalle koetunnukset, eli elinkeinoharjoittaja hakee koetunnukset Traficomilta. Ja koetunnukset on voimassa toistaiseksi. Sitten 120 pykälässä mennään sitten jo vesiliikennerikoksiin puolelle, mitä sieltä rapsahtelee. Eli vesiliikennerikoksesta tuomitaan sakkoon, jos tahallaan tai huolimattomuutta rikkoo seuraavia asioita. 5 pykälän vesikulkuneuvon käyttämistä koskevia yleisiä velvollisuuksia tai 6 pykälän luovuttajan vastuita, eli luovuttajan pitää kertoa käyttäjälle riittävät tiedot vesikulkuneuvon käytöstä ennen matkan lähtöä. Tai 7 pykälän päällikön yleisiä vastuita, pois lukien 7 pykälä 3 kohta. Muita varusteita kuin 108 pykälän
pelastusliivejä tai 7 pykälää, 4 kohtaa merikarttaa ja merenkulkujulkaisuja koskevat asiat, niin niistä tulee sakkoa. 10 pykälän meriteiden sääntöjen noudattamista niiden vaikutusalueella rikkoo, niin siitä tulee sakkoja. 49 pykälä kieltoa muuttaa tai poistaa turvalaitteita tai käyttää yksityisen väylän merkitsemiseen, yleisen kulkuväylän merkitsemiseen tarkoitettuja turvalaitteita. Niin siitä tulee sakkoja. 50 pykälän kieltoa asettaa erehdyttävä valo tai laite, sekin on sakotettavaa. Ja 51 ja 52 pykälän kieltoa vaarantaa turvalaitteen toimintaa tai jättää ilmoittamatta toimimattomasta turvalaitteesta, niin sekin on sakotettava. Tuo ilmoittamatta jättäminen toimimattomasta turvalaitteesta, niin siinä on vaan tietty viranomaisilla sit näyttövelvollisuus, että itse asiassa näin on käynyt. Eli näistä kaikista 7 kohdasta niin tuomitaan vesiliikennerikoksesta sakkoon. Ja sitten se, joka tahallaan tai huolimattomuudestaan ohjailee 41 pykälän mukaista huvialusta, vastaan 6 pykälän sääntöjä tai ylittää vesiliikennemerkin nopeusrajoituksen tai vesikulkuneuvokohtaisen nopeusrajoituksen, niin sakkoi napsahtaa siitäkin. Ja sitten liikenneturvallisuuden vaarantamisesta, törkeästä liikenneturvallisuuden vaarantamisesta, vesiliikennejuopumuksesta tai kulkuneuvon luovuttamisesta juopuneelle ja kulkuneuvon kuljettamisesta oikeudetta, niin se menee sitten rikoslain puolella. Nämä on ne törkeitä tapauksia, niin ne menee rikoslain kautta. Siellä on 23 lukua, mikä antaa näistä skaalat. Sitten tahallisesti tai törkeästä huolimattomuudesta tehty tämän lain 5 pykälä velvollisuus huolellisuuteen ja varovaisuuteen sen rikkomisesta tai 101 pykälän, mikä koski Traficomin määräämää kieltoa, vesikulkuneuvon kieltoa tietyllä alueella tai kieltoja tai rajoituksia muita rikkomisiin, niin säädetään rikoslaki 48 luvussa. Ja sitten jos rikkoo merikelpoisuudesta huolehtimisen velvollisuutta, hyvän merimiestaidon laiminlyöntiä, niin siitä säädetään merilain 20 luku 1 ja 2 pykälä. Eli se menee ammattimerenkulun puolelle. Eli tässä kohtaakin, vaikka ollaan huvialuksen liikkeelle, niin merikelpoisuutta tai hyvää merimiestaitoa kun rikkoo, niin sit rangaistukset tulee merilain puolelta. Eli ne on hyvä tiedostaa. Ja sitten jos rikkoo ammattipätevyyssäännöksiä, niin siitä säädetään liikenteen palveluista annetun lain 264 pykälässä. Ja sitten jos rekisterimerkintä asioissa häplää, niin siitä säädetään rikoslaissa. Eli se on tunnuksettomana ajaminen. Vähän niin kuin autollakin ilman rekisterikilpeä. Sitten 121 pykälä sanoo, että viranomainen voi luopua toimenpiteestä, jos olosuhteiden siinä nähden teko on vähäinen, niin viranomainen voi luopua vaateistaan ja sen sijaan sitten antaa pelkän huomautuksen. Mulla on kerran käynyt autoliikenteessä niin, että niin tuli vähän rapsakasti ajettu ja poliisi pysäytti ja piti sen päiväisen marmatuksen ja sanoi, että antaa olla viimeinen kerta, että tämä menee nyt huomautuksella. Ensi kerralla sitten. Onneksi ei merkannut rekkari ylös, tai en tiedä merkkasko rekkari ylös.
Sen jälkeen ajettiin siististi aika kauan. 122 pykäläs vesiliikenteen liikennevirhemaksun määrääminen. Eli täällä on sama systeemi kuin autoliikenteen puolellakin, että on vakavammista rikkeistä tai rikoksista tulee sakkoa, mutta sitten pikkurikkeistä tai määrämuotoisista rikkeistä niin tulee liikennevirhemaksu, mikä ei ole sakko. Niin, näitä liikennevirhemaksuja voi määrätä poliisi, raja tai tulli. Ja nämä liikennevirhemaksut menee yllätys valtiolle. Ja kahdesta tai useammasta samanaikaisesta liikennevirhemaksusta määrätään ankarin virhemaksu 40 € korotettuna. Eli tämä on niin sanottu se tukkualennus. Että jos tötöilee oikein urakalla, niin sitten ei joudu kaikesta maksamaan täyttä hintaa. Ja vähäisestä rikkomuksesta voi selvitä pelkällä huomautuksella. Et sen jälkeen ei kannata lotota, että se lottotuuri meni tohon. – 123 pykälä on vesikulkuneuvon päällikön yleiset rikkomukset ja niistä määrättävät rangaistukset. Niin päällikölle määrätään 70 € liikennevirhemaksu, jos hän jättää tahallaan tai huolimattomuudestaan noudattamatta jotain näistä 8 kohtaa. Ykköskohtana vaatimus pitää vesikulkuneuvossa 108 pykälän varusteet muita kuin ykköskohdalla pelastusliiveitä tai muita. Tai sitten kakkoskohdassa jättää noudattamat valvovan henkilön antamaa merkkiä, käskyä tai kieltoa tai vesiliikennettä ohjaavan henkilön antamaa merkkiä tai valo-opastetta. Niin siitä tulee 70. Ankkurointi tai kiinnittämistä koskevia säädöksiä, kun rikkoo 16 ja 17 pykälässä, niin siitä tulee 70. Ja sitten muiden kuin rekisteröintiasiakirjojen esittämisestä laiminlyö, eli ei ole paperit mukana tai kieltäytyy näyttämästä, niin siitä tulee 70. Sitten jos rikkoo velvollisuutta pysäyttää vesikulkuneuvo keskeyttää matka, siitä kieltäytyy, niin se on 70. Ja sitten jos rikkoo valojen, merkkikuvioiden tai ääniä ja valomerkkien käyttöä koskevia säädöksiä, eli meriteiden sääntöjä ja vesiliikennelain määräyksiä, niin siitä tulee 70. Sitten 33 pykälässä tarkoitettu kanavien tai avattavien siltojen liikkumista koskevia menettelyjä, eli siitä voidaan napsauttaa pikavoittoa, eli ne kanavan liikennöintiohjeet kannattaa etukäteen lukea. Ei tule sitten mitään tahattomia sakkoyllätyksiä, menee matkakassa pilalla. Sitten jos rikkoo kanavien ja avattavien siltojen nopeusrajoituksia, eli se on se 9 kilometriä tunnissa, tai purjeveden velvoitteita, tai tupakointikieltoa, avotulenteko, käsittelykieltoa, tai vesikulkuneuvon tiedosta ilmoittamista, eli niitä teknisten tietojen muutosten ilmoittamista, niin siitä tulee liikennevirhemaksu 70. Niin näitä aika pitkä litania määräyksiä, eli melkein lähes kaikki määräykset on sakotettavia, että jos niitä laiminlyö. Sitten erillinen käsittely on Saimaan kanava. Siellä määrätään liikennevirhemaksu vain Suomen kanava
Saimaan kanavan suomenpuoleisella osalla, eli Venäjän puolella sitten todennäköisesti on Venäjän viranomaiset, jos sitä joskus vielä tullaan käyttämään. Tällä hetkellä tätä liikenne on aika rauhallista Saimaan kanavalla. Sitten 124 pykälässä nopeusrajoitusten rikkomisesta vesikulkuneuvolla, niin jos tahallaan tai huolimattomuudestaan rikkoo nopeusrajoitusmääräystä, niin siitä tulee 120 liikennevirhemaksua. Sitten vesikulkuneuvon omistajan tai haltijan rekisteröintirikkomus 70 määrätään sille, joka tahallaan tai huolimattomuudestaan käyttää tai antaa käyttää vesikulkuneuvoa ennen sen rekisteröintiä tai rekisteröintitiedoissa ei ollut vesikulkuneuvossa rekisteröintitodistusta ei ole vesikulkuneuvossa mukana silloin, kun venettä käytetään. Tai käytetään vesikulkuneuvoa ilman rekisteritunnuksia, eli niitä veneen sivuun merkattavia rekisteritunnuksia, niin siitä tulee omistajalle 70 liikennevirhemaksu. Sitten 114 pykälä ensirekisteröinnin laiminlyönnistä ennen vesikulkuneuvon käyttöä tai 116 pykälän lopullisen poiston rekisteri-ilmoituksen laiminlyönti, niin siitä tulee omistajalle tai haltijalle 70 liikennevirhemaksu. Sitten 115 pykälä muutosrekisteröinti-ilmoituksen laiminlyönnistä. Ja siinä oli joku, se on myös 70 arvoinen. Sitten 126 pykälä vesikulkuneuvoa käyttävän elinkeinoharjoittajan rekisteröintirikkomus. Eli koskee valmistajaa, maahantuojalle, myyjälle, korjaajalle tai muulle elinkeinoharjoittajalle, joka tahallaan tai huolimattomuudesta käyttää rekisteröimätöntä vesikulkuneuvoa ilman koetunnuksia, niin siitä tulee 70. Ja näiden kaikki virhemaksujen maksuaika on 30 päivää tiedoksiannosta lukien. Ja sitten 132 pykälässä on ympäristöhaittojen ehkäisemiseen ja torjumiseen liittyvät valvonnat. Niin sitä tekee osaltaan paikallinen ely-keskus. Eli niillä on toimivalta myös valvoa näitä ympäristöasioita. Siinä oli vesiliikennelaki lyhykäisyydessään. Sitten mennään ammattimerenkulun puolelle, eli tuolla jo äsken viitattiin merilakiin tuolla rangaistuspykälissä, mutta sitten täällä 6. luvussa on merilain pykälät aluksen päällikön velvollisuuksista, ja ne koskee myös huivivenen kuljettajaa. Eli 3. pykälä. Aluksen päällikön pitää huolehtia, että alus on matkaan ja vuoden aikaan nähden merikelpoinen, ja että alus on miehitetty ja varustettu matkaan nähden oikein. Eli ihan maalaisjärjellä ajatellen niin itsestäänselvä asia, mutta se on sälytetty erikseen päällikölle vastuu siitä, että asiat on kunnossa. Sitten 3a pykälä. Reitin suunnittelussa on huomioitava reittijakojärjestelmät sekä ammattimerenkulu sikäli, että niiden pitää liittyä reittijakoon, mutta että huviveneellä sikäli, että mikäli ei ole liittymässä reittijakoon järjestelmään, niin pitää kiertää ne kaukaa. Sitten pitää taata riittävä meritila, koskee myös huviveneilijöitä, että ei häiritä ammattimerenkulkua. Huomioidaan kaikki merenkulkuriskit, eli suunnitella reitti ja varustukset oikein. Otetaan huomioon sääolosuhteet, seurataan säätiedotuksia
Ja sitten meriympäristön suojelutoimenpiteet. Mereen ei dumpata mitään, mitä meri ei kestä. Sitten 9 pykälässä huolehdittava hyvän merimiestaidon noudattamisesta. Tämä laivaisäntäjuttu koskee ammattimerenkulkua, mutta laivaisäntä käytännössä laivan omistaja ei saa estää näitä toimia, eli päällikkö on päällikkö silloin, kun ollaan merellä. Sitten 10 pykälä sanoo aluksen turvallisesta kulusta. Siitä päällikkö vastaa ja päällikön tulee hankkia tietomääräyksistä niissä paikoissa, joissa aluksella käydään. Eli jos on ulkomaanreissu tiedossa, niin päälliköllä on velvollisuus ottaa selvää paikallisista määräyksistä. Ja niitä noudatetaan. Ja sitten 11 pykälä velvoittaa päällikköä auttamaan merihädässä olevaa, jos se käy päinsä ilman, että aiheutetaan vaaraa omalle alukselle tai sen miehistölle tai matkustajille tai rahdille. Noin matkustajat ja rahdit tuosta on jäänyt pois. Omassa hallinnassa oleva ei tarvitse vaarantaa pelastustoimien yhteydessä. Ja sitten myös, että jos saa tiedon hädässä olevasta, eli esimerkiksi kuulee hätäviestin mayday, mihin kukaan ei vastaa, niin silloin on tämmöisen aluksen päällikkö velvollinen jälleen lähettämään tämän viestin, tai jos se on mahdollista, niin sitten suuntaamaan sinne hädässä olevan alueelle pelastustoimiin. Mutta ainakin jälleen lähettämään sen viestin mayday relayinä. Ja päällikkö on velvollinen ryhtymään toimiin hädässä olevan auttamiseksi, eli se on velvollisuus. 11a pykälä, mikä on lisätty pykälä. Jos oma alus on vaarassa joutuu hätätilaan, niin päällikön on ilmoitettava siitä viivytyksettä meripelastuskeskukseen. Eli mieluummin vähän liian aikaisin kuin vähän liian myöhään. Siitä, että hiukan liian aikaisin ilmoittaa, että ollaan hädässä, niin ei aiheuta mitään kommervenkkejä. Jos siitä itse sitten kumminkin tämmöisestä hädästä selvii, niin sitten ottaa uudelleen meripelastukseen yhteyttä ja ilmoittaa, että asiahallinnassa ei tarvitse jatkotoimenpiteitä, niin meripelastusoperaatio vaan peruutetaan. Sitten 12 pykälässä päällikön tulee tehdä kaikki voitava pelastaakseen aluksessa olevat ja sen lastin. Ja päällikkö ei saa jättää alusta, jos on toiveita, että alus voidaan pelastaa mallikosta Concordia. Ei niin kuin sen päällikkö teki, vaan päällikkö johtaa pelastustoimia. Kuitenkin sillä rajoituksella, että mikäli paikkakunnan laki tai pelastussopimus sitä kiellä. Eli tuo pelastussopimus koskee lähinnä rahtilaivoja tai kauppamerenkulualuksia, mutta paikkakunnan laki on semmoinen, mikä on siinä päällikön vastuulla ottaa selvää, että jos näin käy, niin saako päällikkö johtaa pelastustoimia. Sitten tullaan loppukevennykseen, mutta hyvin käyttökelpoisia tietoja, niin veneilijän solmut. Tässä on muutamia solmuja vaiheelta näytetty, että miten niitä tehdään, niin näitä kannattaa ennen veneilykautta harjoitella narun tai köyden pätkällä, että miten niitä tehdään. Tällä solmusetilla pärjää jo aika pitkälle ja sitten voi myöhemmin sit opiskella lisää, mutta nämä on nyt käyttökelpoisimmat. Siinä ensimmäisenä on paalusolmu. Esimerkiksi laituriin, kun
kiinnittyy, niin voi käyttää paalusolmua. Eli muistatte sen, että on lähde ja lähteestä nousee käärme, mikä kiertää puun ja pulahtaa takaisin siihen samaan lähteeseen. Niin se on paalusolmu. Se on sikäli käyttökelpoinen solmu, että se ei luista. Jos sä teet silmukasta isomman kuin esimerkiksi laiturin pollari, niin se pitää paikkansa ja silmukka on helpompi ottaa pois pollarin takaa ja tämä ei kiristy niin tiukkaan, etteikö tätä saisi auki. Eli se on aina purettavissa. Sitten on siansorkka, mikä niin kaiteeseen Fendarinkin leputtajan kiinnittäminen onnistuu siansorkalla, mutta toisinpäin taas pystyasennossa niin hyvin yleisesti käytetty laiturin pollariin kiinnittyminen. YouTubesta kun katsoo näitä solmujen tekijöitä, niin ammattimerenkulku, niin siansorkankin pystyy etäältä tekemään heittämällä ton köyden silloin kun sen osaa. Mut se ei nyt ole mikään itse tarkoitus, mutta että joku kun haluaa brassailla, niin näinkin se voi tehdä. Sitten ulkosorkka, saman tapaan kuin siansorkka, niin tämä tehdään vaan, ei tehdä kaiteeseen tätä sorkkaa, eli näitä kahta silmukkaa, vaan tehdään siihen alas menevään köyteen. Siinä on käytetty tarkoitus. Sitten on jalussolmu. Jalussolmu on tyypillinen tämmöinen köydenjatkosolmu, eli siinä kuvassa on sininen köysi ja punainen köysi. Eli siniseen tehdään silmukka, sitten punainen pujotetaan se silmukan läpi, kiertää sinisen molemmat päät tai molemmat haarat ja sitten pujotetaan vielä liitteensä ali ja vedetään kiinni. Ja tämä on sama juttu, että tämä pystyy aina purkamaan tämän solmun sitten kun veto loppuu. Eikä luista. Yleensä varauksella tietty, että liukkaat köydät voi aiheuttaa ylläreitä. Sitten laiturin kiinnittäminen, jos laiturissa on tämmöinen pystypollarin sijaan tämmöinen, mikä tämä hitsin nyt, knaapi, niin ensin veneestä tuleva köysi kerran knaapin ympäri, sitten toisen pään ympäri ja sitten puolikas siansorkkaa toiseen päähän. Ja voi sitten varmistuksena vetää vielä toisen päähän knaapia toisen sorkan, niin se pitää. Sitten merimiessolmu on samalla tapaan köyden jatkoa. Eli aloitetaan niin, että tehdään niin sanotusta umpisolmusta oikeankätinen alku ja sitten toinen tehdään nurinpäin. Eli siihen tulee 2 silmukkaa, mitkä sitten kun vetää tiukkaan, niin pysyvät paikallaan. Sitten siinä oli solmut, sitten rantautuminen ahtaassa satamassa, mitä ohjeita siitä voidaan antaa, niin tuolla alandia.fi, eli venevakuutuksia myöntävällä vakuutusyhtiöllä oli hyvät lyhyet ohjeet. Eli rantautuminen ahtaaseen satamaan, niin se on aina haastavaa ja sitä kannattaa harjoitella. Se harjoittelu pienentää stressiä, kun
kaikille on selvää, että mitä ollaan tekemässä ja missä järjestyksessä tehdään. Ja hommat onnistuu silloin paremmin. Ja mitä siinä sataman tulossa sitten pitäisi huomioida, niin ensinnäkin kun tullaan sataman ulkopuolelle, niin kannattaa pysähtyä sinne redille ulos ja kertoa muille matkustajille ja miehistön jäsenille, että miten rantaudutaan ja jakaa tehtävät. Yleensä niin, että kokeneemmat tekee ne haastavammat työt ja sitten kokemattomammat tekee sitten niitä vähemmän haastavia töitä. Sitten laita kaikki köydet ja leputtajat valmiiksi. Tässä briefissä tai alkuselostuksessa kannattaa tietty kertoa, että ajatuksena kummalle partaalle on ajatus rantautua. Ja poijuhakaan kokenut henkilö, jos on peräpoijuun kiinnitytään, niin peräpoijun kiinnittyminen sillä haalla, niin se täytyy onnistua kerralla siitä ohjaajaessa. Sitten ennen rantautumista niin tarkista tuulen suunta ja tyyppi, onko se puuskittainen vai ja mistä suunnasta. Niin tuulen suunta vaikuttaa veneen liikkeisiin, kun liikutaan hitaasti. Ja jos veneessä ei ole keulapotkuria, niin tuuli vie keulan mukana. Siinä on tietty hiukan eroja siitä, riippuen siitä, että minkä mallinen veneen pohja on, että kuinka paljon köljy ohjaa. Mutta jos on toinen plaanaava vene, niin se yleensä lähteekö lastulaineella. Eli siinä pitää koneella ja ohjauksella sitten ennakoida. Sitten samaan aikaan, kun lähestytään satamaan, niin tarkkaile tapahtumia satamassa. Eli satamassa yleensä muitakin ihmisiä ja veneitä liikkeellä tulossa ja lähdössä, niin ennakoi niiden liikkeitä ja vältä sen lähitilanteita. Ja sitten kun pääset tarpeeksi lähelle, niin puhu muiden satamassa olijoiden ja muiden veneilijöiden kanssa, että ootko tulossa vai menossa. Ja mihin olet aikeessa mennä. Ja osa satamakirjojen mukaan kannattaa ennakkoon opiskella, että onko siellä saattaja tuomassa venettä laiturin paikkaan vai pitääkö ilmoittautua radiopuhelimella tai kännykällä ennen rantaan tuloa ja lisäohjeiden pyytämistä samassa yhteydessä. Mutta siinä vaiheessa, kun ollaan satama-alueella, niin sit keskustellaan ihan muiden veneilijöiden kanssa huutoetäisyydeltä. Eli puhuva ei tieltä eksy. Sitten tunne veneesi, niin kannattaa opetella veneen käyttäytymistä ensin helpoilla rantautumisilla ja jopa niin, että kerran kattelin, kaverilla oli tarkan tämän iso, varmaan 37-jalkainen kahdella moottorin varustettu vene, kellutti sitä keskellä aukkoa ja pyöri siinä paikallaan. Eli opetteli kahden koneen käyttöä sillä tapaa, että taatusti on tilaa joka puolelle riittävästi. Eli niin tämä tarkaakin kahdella koneella varustettu, kahdella potkurilla varustettu vene, niin se on helpompi hallittava, mutta vaatii opettelua. Laituristakin kun lähdetään, niin kummalla potkurilla peruutetaan ulos, ettei raavita keulaa ja miten ruori asetetaan. Sitä kannattaa harjoitella turvallisessa ympäristössä etukäteen. Ja sitä ajaa rauhallisesti, että satama-altaassa ei ole mikään kiire. Ja jos sitä mittaa hakee, niin ajaa niin rauhallisesti, että jos kolahtaa, niin ei aiheuteta vaurioita. YouTube on yksi hyvä opetuskanava isoilla aluksilla, katsoa mallia
tai isosta aluksista katsoa mallia, että miten rantaudutaan, niin siellä tullaan todella hitaasti ja voi ihmetellä, että miten se on 18 metrin paatteja lusikoidaan semmoiseen tilaan, missä on puoli metriä kummallakin puolella tilaa, niin koskematta partaisiin. Tosi siellä on sitten keulo- ja peräpotkurit, sivuttaispotkurit, mutta kumminkin, että siinäkin avainasia on se, että ajetaan hitaasti ja seurataan tilannetta ympäri alusta ja mahdollisesti muu miehistö on sitten siellä perässä ja keulassa kertomassa etäisyyksiä vasemmalle ja oikealle ja eteen ja taakse. Ja sitten kun tulee satamaan, tämä on hiukan järjestyksessä, hiukan poukkoille, mutta saavuttaa satamaan, niin huomioi oma peräaalto, eli pudota nopeutta riittävän ajoissa ennen satamaa, jotta se peräaalto ei pääse tekemään sitä temppua, että jos pudottaa nopeuden liian myöhään, niin se peräaalto kerkeää rantaan samaan aikaan, kun sä olet justiin laiturin kyljessä, niin sitten alkaa se päiväinen rytkytys, kun peräaalto hakkaa. Niin pudota nopeutta tarpeeksi aikaisin. Ja sitten jätää oma eko rannalle. Et jos rantautuminen on menossa pieleen, niin keskeytä ajoissa ja aloita alusta. Eli veneilyturvallisuus on mukavuutta etusija, ja mukavuutta etusijalle. Eli turvallisuus ja mukavuus. Vähän niin kuin matkustajalentokoneen ohjaaminen, että siellä ohjailuliikkeet ohjailuliikkeessä huomioidaan se, että matkustamassa on mukava viettää aikaa, niin sama tässäkin. Jos kippari tietää, mitä on tekemässä ja tekee sen rauhallisesti, niin matkustajatkin on rauhallisia. Vaikka olisi joku tarkkakin tilanne, mutta ei panikoi. Panikoimalla se ei ainakaan parane. Sitten, äsken oli hoidettuun sataman tai veneilykeskukseen rantautuminen, mutta sitten jos haluaa tai kun haluaa rantautua luonnonsatamaan, niin jos matkalla on riittävästi miehistöä, niin yksi ihminen on ruoris, se kuka osaa sen parhaiten. Yksi hoitaa peräankkuri, eli jätetään peräankkuri riittävän kauas ulos, että saadaan perä pysymään ulkona. Ja sitten yksi ohjaa rantautumista keulassa, eli kertoo etäisyyksiä, kertoo kivien, että onko kiviä niin lähellä, että on vaara, että se ottaa pohjaan kiinni. Ja kun keulamies on rantautunut, niin päästään rantautumaan ja sen jälkeen vedetään alus riittävän kauas ulos, jotta jos siitä joku ajaa vaikka veneellä ohi, niin ei tämä ohjaaja vaan peräallot sitten pääse keinuttamaan venettä niin paljon, että se oma vene keula tai perä ottaisi pohjaan tai kiviin kiinni. Tällä tapaa. Ja tämä on sama juttu, että kannattaa harjoitella. Ja sitten kun nostaa ylös tässä, ainakin Varsinais-Suomen alueella, kun ankkurin nostaa ylös, kun valtaosa sataa mutapohjiin, niin se ylös nostettu ankkuri on sitten sen mudan peitos ihan takuu varmasti. Niin sen kannattaa sitten vähän varata aikaa huuhdella ja pestä se ennen kuin sen pistää ankkuriboksiin. Sieltä boksista sen kuran lappaminen pois, niin ei ole maailman mukavinta. Tai se on tietty sen homma sitten, kuka sen kuran sinne järjesti, niin järjestää sen poiskin ankkuriboksista. Mutta se on joskus vähän sottas touhu. Sitten kiinnittyminen laituriin, miten köydet kannattaa laittaa. Tässä on keula ja peräköysi, eli nuo siniset köydet, ne on ne, mitkä pitää aluksen laiturin kyljessä.
Mutta sitten jos jättää vaan näitten varaan, niin silloin kun tähän täytyy kumminkin laiturin ja aluksen väliin jättää hiukan tilaa leputtajien tilan lisäksi, jotta ei ole semmoista jatkuvaa hankausta laiturin ja veneen välissä, niin se johtaa siihen, että jos tuuli tai merenkäynti muuttuu, niin alus pääsee liikkumaan tässä kuvassa ylös alas, eli laiturin suuntaisesti ja hiertämään koko aika. Niin sitä varten laitetaan lisäksi vielä tämmöiset springiköydet, eli tämmöiset vinottaisvedot. Vinottaisvedot, mitkä niin lukitsee tämän aluksen laiturin sivusuunnassa paikalleen, niin silloin se ei pääse vaeltamaan eteen ja taakse ja kolkuttamaan itseään. Kannattaa käyttää. Ja jollei keskilaivassa tai keskiveneessä ole kiinnityspistettä, niin silloin tämä springi voi viedä perästä tuonne suoraan keulaan ja toisinpäin. Ajaa ihan saman asian, se saada 2 vetopistettä. Ja fendarei, eli leputtajia riittävästi kyljelle. Ja jos on ahdas laituri, että ollaan sellaisessa tilanteessa, että joku haluaisi rantautua niin, että tulee tähän meidän kyljelle, niin se on sitten tämän kyljelle tulejan asia taata riittävästi fendareita tuohon väliin ja kiinnittyä rantaan, ei meidän laivaan. Sitten jos me lähdetään pois, niin silloin hänen ei tarvitse hoitaa köysiään uudelleen laiturille, vaan on valmiiksi laiturilla. Ottaa vaan esimerkiksi peräköyden irti siksi aikaa, että pääsee puikahtamaan välistä pois. Ja sitten toi rinnalla oli ja pääsee vetämään laituriköydet piukkaan. Sitten se on vielä malleja erilaisista laiturikiinnityksistä siellä vasemmalta. On peräpojut, tässä on 2 peräpojua käytettävissä, niin silloin jos on mahdollisuus käyttää 2 peräpojua, niin peräköydet ristiin, niin se pienentää sivuttaisi veivaamista. Ja sama keulaköydet, 2 keulaköyttä. Sitten on aisojen väliin, niin siinä aisojen väliin kun parkkeeraa, niin pitää huolta, että köydet on niin, että ne estää aluksen pitkittäisliikkeen. Sitten on yhdellä peräpojulla kiinnittyminen, niin tämä ainakin keulaköydet kannattaa laittaa sitten 2 pollariin kiinni. Mutta perä pääsee liikkumaan tässä, että se täytyy todella vetää tiukkaan sitten toi peräpoju. Ja viimeisenä tässä on sitten kylkikiinnityksellä ja springiköysillä alus jo paikallaan. Sitten siihen satama on täynnä, niin tämä alus on sitten, tällä alukselle on annettu lupa sitten kiinnittyä toisen aluksen kylkeen, niin hän kiinnittyy sitten köysillä ja laituriin ja fendarit tuohon väliin. Ja tässä tapauksessa tämän kiinnittyjän pitää saada lupa tältä kylkikiinnitteiseltä alukselta tulla siihen rinnalle. Tämmöisiä pikaohjeita.